Se on tie elämään. Simba, kun minä kuolen, tämä mahtava valtakunta on olevassa sinun. Niinkö? Kunhan haudan saat kuninkaan. Voidaan järjestää. Nakkisormet. Isä? Simba, isäsi enää animoida. Pakene, äläkä ikinä palaa. Ai sun laifi on syvältä. Mä oon Jutsku ja Sika on mun paras kaveri. Missä Simba? Minä olen isäsi. Älä ole nyt. Antaa tulla. Olen maailman valtias! Hups, nakkisormet.